Uusi Tatu ja Patu-kirja on aina tapaus. Ja niin tälläkin kertaa. Nyt tuntuu vähän hassulta syyskuussa näin olla joulutunnelmissa jo. Mutta uuden Tatu ja Patu-kirjan aiheena on tosiaan Tatu ja Patun ihmeellinen joulu. Ja kuten arvata saattaa, niin eihän tämä nyt ihan normaalin puitteisiin enää mahu, että taas outoillaan täydellä terällä. Tässä kirjassa on mukana myös vanha tuttu Veera. Ja juttu menee sillä tavalla, että Veera on kutsunut Tatun ja Patun luokseen viettämään joulua. Luvassa on ihana joulu, mutta Tatu ja Patu valitettavasti eksyy naapuriin ja ihmettelee, että mikä on, kun täällä ei ole mitään jouluvalmisteluja tehty eikä ketään ole kotona. No, Tatu ja Patu on aikaansaavia kavereita, ei vähästä hätkähdä, vaan ryhtyy järkkäämään sinne Veeralle jouluyllätystä ja tekee jouluvalmisteluja. Mutta pojat tuntien niin tietää, mitä on luvassa. Eli poikien käsitys joulunvietosta on esimerkiksi sellainen, että täytyy hankkia tuore ja raikas joulupukki, joka sitten pistetään nurkkaan seisomaan ja sitten koristellaan kauniilla koristeilla. Joten tietäähän sen, että kaaosta on luvassa. Tämä on jälleen kerran aivan huippulaatua. Havukainen Toivonen duo on taas pistänyt parastaan. Ehdottomasti sitä mieltä, että on ollut hieno veto, että siellä on vähennetty muita projekteja, vaikka aikanaan harmittikin ristoräppäjien kuvituksen menettäminen, niin varmasti näiden Tatu-Patu-kirjojen kannalta erinomainen juttu, että siellä on vähennetty muita hommia ja keskitytty näihin, koska laatu on pysynyt huippuluokkana. Että näitä nyt kerran vuodessa ilmestyy ja ne on aina todella hyviä. Eikä tämä ole poikkeus. Aivan erinomainen. Lapset tykkäsivät tosi paljon. Huumori aivan loistavasti sinne alakouluosastolle uppoo ja kuvat on taas tuttuun tapaan aivan täynnä kaikkia pieniä yksityiskohtia, mitä voi tutkailla ja ihmetellä. Jälleen kerran ehdottoman priimaa työtä. Tämän kirjan kanssa on mukava valmistautua jouluun. Kuule Tatu, jos olen ymmärtänyt oikein, niin jouluisin kuuluu koristella koti ja tehdä kaikenlaisia jouluvalmisteluja. Katsopa ympärillesi, eihän täällä ole tehty vielä yhtään mitään. Joten me voisimme auttaa! Aloitetaan me jouluvalmistelut kahdestaan ja yllätetään Veera ja hänen perheensä. Patu, olet nero. Mistä aloitetaan? Kuten muistat, olemme kuulleet Veeralta paljon joulun perinteistä. Hänhän sanoi, että yksi joulun tärkeimpiä asioita on joulupukki. Muistaakseni se oli niin, että ihmiset hakevat aina jouluisin joulupukkikauppialta tuoreen ja tuoksuvan joulupukin, vievät sen sitten kotiinsa ja kuristelevat sen. Niinkö se oli? Kuulostaa kyllä järkevältä. Kas näin. Me siis tietenkin hankimme Veeran perheelle tuoreimman, tuoksuvimman ja tiheäpartaisimman joulupukin, mikä kaupungista löytyy. Sitten pystytämme sen olohuoneen nurkkaan ja koristelemme kauniisti. Siitä tulee ihana jouluyllätys. Ajattele, miten valtavasti he ilahtuvat, kun tulevat kotiin. Jaahas. Nyt vaikuttaa siltä, että Tatulta ja Patulta ovat menneet kuuset ja pukit aika lailla sekaisin.